Iltaa. Joo, huomasin, että Pasille on kanssa videossa niin tämmönen samanlainen tikku. Minkä 2000 viivua. Mulla on niinku hoksasi, että mulla on just samanlainen kotona kanssa. Että mikä se on, kun tuossa on kaksi tuommoista viivua ja tuommoista. Jännä, että Pasille oli se ihan just samanlainen. Että olipa sattu. Terveisiä Pasille, vois katsot. Pasi sattuu näkemään, niin mulla on just samanlainen tikku. Näin. Ei tässä muuta.